Vuosien varrella minulla on ollut ehkä 10 tai 12 esimiestä, ja olen tullut toimeen heidän kaikkiin kanssa. Olen tehnyt useampia töitä tässä laitoksessa jonkin aikaa, mutta enimmäkseen olen ollut viimeistelyssä. Leon Sippel, 41 vuotta. Olen viimeistelijä. Kun valukappaleet tulevat ulos painevalumuotista tai vaahdosta, esineissä on valujätettä ja muuta, joka on poistettava. Viimeistelijät viilaavat ne pois manuaalisesti. Kun olin vasta aloittanut täällä, olin viimeistelemässä kappaletta ja kysyin viereiseltä kaverilta, joka oli ollut täällä jo kauan, oliko työni hyväksyttävää. Hän ei edes katsonut kappaletta, hän vain kysyi minulta, ottaisinko sen osan sellaisena omaan moottoriini. Ajattelin, että en varmaankaan ottaisi. Jos osa ei kelpaisi itselleni, se ei ole hyväksyttävä. Siitä asti tämä on ollut mottoni.